ja kysymyksessä lasten ja nuorten luontoliikuttaja. Ja nämä on niin mainioita nimiä, että Timokin innostuu siellä. Kerro hieman lisää. Niin kuin taustaa tästä, niin kuin aikaisemmin tuossa sanoin, että ehkä tähän voisi myös semmoisen keventää, että mä oon aina itse ehkä vähän ihmetellyt sitä, että viimeisen 20 vuoden aikana urheilu on pitänyt jakaa noin 50 eri osa-alueeseen. Mun mielestä tämä palkintoluokka, mikä yhdessä Metsähallituksen kanssa toteutetaan, niin kuvaa hyvin myös sitä, että oikeasti kaikille sille laajalle urheilukulttuurille ja liikuntakulttuurillekin riittää ihan hyvin yksi sana. Urheilu ja liikkuminen sitten kuuluu kaikki siihen mukaan, eli siitä tämä idea on tullut. Ja sitten tietenkin se, että Suomi on metsäkansaa, ei enää ehkä niin murjottava ja mököttävä kansa kuin joskus aikaisemmin ollaan ehkä oltu, mutta luontosuhteen merkitys on aika keskeinen myös aika monessa niin kuin liikuntaharrastuksessakin, ja se myös tässä palkintoluokassa korostuu. Ja nyt sitten Niki ja Inka kertoo vähän, mistä on kyse näissä kolmessa ehdokkaassa. Eli ensimmäisenä iltapäiväkerho Tuulen huiske. Aktiivisten vanhempien 2010 perustaman luonnossa liikkujien yhdistyksen iltapäiväkerho Tuulen huiske tarjoaa lapsille koulupäivän jälkeen ja loma-aikoina liikunnallista ja turvallista yhdessäoloa lähiluonnossa. Toiminta perustuu Suomen ladun luonnossa kotonaan ohjaukseen. Ja metsämörriohjaajat. Myönteistä luontosuhdetta liikunnan ja seikkailun keinoin vahvistavaan varhaiskasvatustyöhön. Tähän osallistuu vuosittain yli 50 000 alle 12-vuotiaista lasta. 20 vuotta jatkuneessa toiminnassa on nykyisin mukana jo 1200 ohjaajaa aktivoimassa lapsia kouluissa, yhdistyksissä ja seuroissa nimenomaan luonnossa liikkumiseen. Ja kolmantena vihreät riparit. Kirkkohallituksen hankkeessa vahvistetaan nuorten luontosuhdetta ja luonnossa liikkumista. Leiriviikoille osallistuu vuosittain lähes 53 000 nuorta ja 17 000 isosta. Luontoliikunnan asenteisiin myönteisesti vaikuttava vihreät riparit -leiritoiminta tavoittaa myös sellaisia nuoria, joilla ei ole aiempaa kokemusta luontoliikunnasta. Ja Metsämörristä paikalla ovat Eeva-Maija Kuosmanen sekä Terttu Rintakanto, Tuulen huiskeesta Anne Liljendaal ja vihreistä ripareista Jarmo Kokkonen. Jäikö joku nimistä sanomatta vai oliko kaikki oikein papereissa? Jarmo, aloitetaan sinun kanssa. Vihreät riparit. Meistä varmasti moni täälläkin on rippikoulun käynyt 15-vuotiaana. Minkälaista palautetta sinä olet saanut tuolla luonnossa liikkuessa nuorten kanssa? Kyllä se palaute on aina siis suunnattoman positiivista. Mä oon itse henkilökohtaisesti mennyt nuorten kanssa esimerkiksi Hetta Pallaksen ehkä 8 kertaa ja pari kertaa Haltilla ja Kepnekaisella. Ja mitä tuolla on näitä tuntureita meillä lähiseudulla. Ja se on hämmästyttävä, että vaikka nuoret tietää, että onhan meillä monipuolinen luonto ja tällä tavalla, sitten kun ne pääsee nyt tunturin laille tai metsän siimeksi, niin itse mä en ole koskaan tajunnut, että meillä on tällaista täällä vähän siistiä. Ja tämä on palkitsevaa, se, että nuoret niin kun oppii luonnon kautta ja luonto itsessään niin kun puhuttelee. Onko tullut myös negatiivisia yllätyksiä, kaupunkilaislapset lähteneet vuorille vaeltamaan ja huomanneet, että ei vitsi, tämähän onkin aika hurjaa? No totta kai, että varustelistassa lukee, että mitä sinne kuuluu ottaa mukaan, ja sitten ne on pinkeissä farkuissa sillä tunturissa, sitten tulee räntää poikittain, niin sitten tulee kuittia, mutta sitten toisaalta ei mene montaa päivää, kun edelleen tulee sama kommentti, vähäksi siistii. Mahtavaa, kiitos. No metsämörrit, täälläpäin. Luontosuhdetta, kun lasten ja nuorten parissa ajatellaan, niin Inka otti jokin siitä kiinni, niin minkälaisena te koette sen vielä pienemmissä penskoissa? Kuinka hyvin luonto tunnetaan tänä päivänä? No metsämörilapset kyllä tuntee. Oikein hyvin. Itse teen työtä päiväkodissa ihan pienten lasten kanssa, niin kyllä siellä meidän päiväkodin lapset tuntee, koska meillä on kaikki koulutettuja metsämöriohjaajia, suuri osa työntekijöistä. Ja lapset viihtyy siellä metsässä, mutta ehkä ne ensimmäiset kerrat on vielä. Saattaa olla vähän vieraampi paikka se metsä, mutta äkkiä se tulee tutuksi. Metsä on paras paikka hyötyliikunnan harrastamiseen. Millä tavalla voi tulla metsämörriksi? Jos mä vaikka haluaisin metsämörriksi, niin miten musta tulee metsämörri? No sun täytyy nyt tulla sitten kursseille. Metsämörriohjaajan peruskurssille. No missäs niitä järjestetään? No, ympäri Suomea.
Ihan ympäri, että vaan Suomen Latun kannattaa soittaa. Mehän toimitaan Suomen Ladun jäsenyhdistyksenä, että siellä kyllä sitten neuvotaan, että mihin kannattaa, mihin mahtuu. Anteeksi. Ai ehdottomasti. Tai mä voisin olla ehkä niiden holhottavia joukossa tai vahdittavia joukossa siinä vaiheessa, kun metsään päästään. Mikä siellä luonnossa on ollut kaikkein muksuille yllättävintä ja hauskointa? Mikä on kiehtovinta metsässä ja siinä liikkumisessa? Kyllä se on se koko kokonaisuus. Se, että päästään metsään ja niin kuin semmoinen juttu, että päiväkodin pihassa lapset saattaa nahistella esimerkiksi. Tulee paljon riitoja, mutta siellä metsässä sama porukka. Ei mitään ongelmaa. Kaikki leikkii yhdessä. Kaikki löytää tekemistä ilman leluja. Ja sieltä ei kuulu mitään pahaa sanaa yleensä sen hetken aikana, parin tunnin aikana, mikä siellä metsässä ollaan. Se on paras paikka. Vapaus ja leikki. Se kuulostaa, että meidän toimituksen seminaari on ensi vuonna metsässä. Hyvä, kiitos. Mielellään. Joo, meidän osio taitaa olla tässä näin pikkuhiljaa. Kiitos teille vielä. Otetaan vielä Annelta. Annelta vielä kommentit tuulen huiskeesta. Miltä se tuntuu olla ehdolla tällaisessa kategoriassa? No, tuntuu ihan uskomattomalta, koska vertaa näihin pitkäaikaisiin toimijoihin, niin tämä on todella mielettömän hieno kunnianosoitus meidän hullulle, mutta yksinkertaiselle ja hienolle idealle. Eli saada lapset, koululaiset koulupäivän sisällä istumisen jälkeen sinne, minne ne kuuluu, eli luontoon. Kuinka haastavaa se sitten todellisuudessa nykyään on, kun paljon puhutaan siitä, että liikkuvatko nuoret tarpeeksi, kuinka vaikea on saada lapsia ja nuoria liikkumaan? No kiitos tämän metsämöritoiminnan, niin se ei ainakaan meidän iltapäiväkerhossa ole mikään ongelma. Et meidän ohjaajat on myös näitä metsämöriohjauksen saaneita ohjaajia ja lapsi kuitenkin luontaisesti haluaa olla ulkona ja olla metsässä, niin se on meissä kaikissa se metsä. Vaikka merellä ollaankin, mutta kiitos myös sinulle ja onnea tähän. Kiitos. Ja mikä parasta tietysti näissä, kun menee metsään, niin se ei maksa mitään.